Hyvät katsojat, tervetuloa uuteen videoon. Tänään on pelipäivä. YouTube All Stars, Niko ja Santtu vasta Ronnie Back. Täydellä, loppuun myydellä Gatorade Center jäähallilla. Ja mä pelaan myöskin siellä. Mä en ole ikinä harrastanut lätkää. Tästä tulee mielenkiintoinen päivä. Hyvät ihmiset, tervetuloa Turun Gatorade Centerille. Täällä on kohta ihan tupa täys. Siellä on innokkaimpia odottelemassa oven takana ja ovet aukeaa noin 1,5 tunnin kuluttua. Tää on isoimpia lätkämatseja, mitä Suomessa pelataan. Tää on loppumyyty tänään, eikö? Kyllä, tänään on halli täynnä. Ei jumankalta. Tää on aika hurjaa. Tää on aika kova. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Kitchen Join kanssa. Kiitoksia heille siitä ja katsojat, tervetuloa mukaan tähän päivään. Let's go! Luistelun mä oon oppinut ala-asteiässä tietysti. Ja siellä höntsäälty niin kuin liikkatunnit, välitunnit, myös yläasteella pelattu silloin tällöin. Mut yläasteen jälkeen mulla ei mitään kokemuksia jääkiekosta. Mä en oo käynyt ulkojäällä edes niin kuin pipolätkää pelaamassa. Mutta 2 viikkoa sitten mä kävin ensimmäistä kertaa 15 vuoteen jäällä. Ja se näytti tältä. Tää on ihan jees. Onko mitään tietoa, onko minkäänlaista luistelutaustaa? Mulla on ollut pikkulintuja vähän lentelemässä siellä sun täällä, etenkin Tampereen huudeilla. Lock on trash. Wow, okay. Aika yllättävä. Toi trash kyllä kuulostaa tosi ikävältä, että niinku, Lakko ei ole vaan pelannut jääkiekkoa koskaan. Et toki mä oon nuorempana pelannut paljon NHL, mä oon jonkin verran seurannut lätkää nuorempana. Et tiedän niinku pelin säännöt ja sit ehkä niinku joukkuepeleissä tämmöstä niinku yleistä pelisilmää löytyy, et koska mulla on futistaustaa. Mut on tää niin mun mukavuusalueen ulkopuolella tää koko laji. Mutta just sen takia mä haluan olla tänään pelaamassa. Joten kiitos Niko ja Santtu kutsusta joukkueeseen. Aika isoista summista puhutaan, niin mä en tiedä voiks näin isolle valtayleisölle paljastaa näitä summia kuitenkaan. Että... Niin. Ei kyllä uskalla, kun sit taitaa tulla noin muut pelaajat vähän mustasukkaseksi, kun ei muille pelaajille siis mitään makseta tästä. Koko pelaajan budjetti taisi mennä tohon lakkoon. Lapaihan tuli kuumana. No mä en tiedä, onko se koskaan oikeastaan pukenut luistimiin jalkaan sitten yläasteen tai edes ala-asteen. Niin... Ja toi on aika kova jää toi liigajää. Että, mulla tekee välillä vähän tiukkaa käännökset, mutta mä en usko, että se pysyy luista. Mä en usko. Mä epäilen. Mä vähän miettisin, että semmoset pullonpohjat löytyy, että mahtaako se nähdä edes kiekkoa ollenkaan. Otetaan uusiksi. Mitä? Lakko! Se kyllä osaa pelata. Siis Minecraftia, ettei. En mä tiedä, jääkikö sä tiedät. Mun pitäis löytää mun tiimiläiset. Mä en tiedä, missä ne on. Ne ei oo pukkarissa, ne ei oo käytävillä, ne ei oo täällä jäällä. Me ollaan tässä reenattu monta kuukautta joukkueena ja reenattu lähes joka päivä ja tehty paljon hommia. Ja sitten tässä mä kuulin, että meillä on tulossa lakko. Että mä olen siitä todella innoissani. Se on varmaan tullut tänne foodiskengillä, että se on niinku tajunnut tänne homman ihan toisin. Se ei niinku, siis silloin foodiskengät on mukana, se on ihan saleen niin. Aika tyynisää. Mä en oo vielä ihan varma, että tietääks sitä vieläkään, että siellä ei oo riisejä siellä jääkiekkokentällä. Koska kaikki mitä mä oon kuullut lakosta, niin se poimii jotain riisejä ja pelaa. Niin mä en tiedä, että onko se nyt vieläkään ihan tietoinen, että mihin se on tullut. No, ehkä me voidaan nyt paljastaa. Näillä me saatiin lakko. Kitchen Joy. Kuutioilla. No niin! Tämähän alkaa näyttää jo paremmalta! Näkyykö, että painaa kypärä? Vähän. On sen verran kireä tunnelma. Ja mä oon niinku psyykännyt itteni siihen kuntoon. Nähtävästi big brain. Ei mä tonne kypärää enää.
Mun on pakka sanoa, että tässä oli fiilistä. Halli aivan täynnä, tunnelma katossa. Ja ihme kyllä, mun mitättömällä lätkäkokemuksella mua ei jännittänyt yhtään. Vaan mä nautin koko touhusta. Minecraftissa. Mä pelasin koko peli vasempana pakkina ja pääsin heti ykköskentän lisää ja aloitukseen, kun kiekko putosi jäähän. Mut varmaan minuutin jälkeen mä tuin jo vaihtoon, koska, no, tuli jano. Silloin pitää juoda, kun janottaa. Laitettiin persettä penkkiin, napattiin vähän happea ja sit takas jäälle. Mä lähdin nostaa puolustuslinjaa tonne vastustajan siniviivalle. Ja tein jotain, mikä sai niinku minunkin pään pyörälle. Tippu varmaan mainostulot tai jotain, kun niitä piti keräillä. Mut siitä sit vaan takaisin ylös ja riistämään kiekkoa. Jonka jälkeen siitä avautui aikamoinen paikka. Sillä välin, kun pelaajia merkittiin tilastoihin ja ihasteltiin mun uran ensimmäistä tehopistettä, niin verkoissa soi taas. Santtu teki ihan hullu yksilösuorituksen. Mutta ei se ensimmäinen erä täysin meidän juhla ollut. SUS-joukkue kaveti kahteen yhteen. Ja mun ilmeestäkin nyt huomaa, että kilpailu vietti iski päälle. Ja nyt kun se kilpailu viettikin iski päälle, niin hypätään takas jäälle. Ja tää seuraava vaihto oli omasta mielestä kyllä heittämättä parasta pelaamista multa. Nimittäin jos se sitä tekniikkaa ja näppäryyttä oikein hallitse, niin pistetään sitten kroppaa likoon. Ristikko pelasti mun naamapärki äsken. Kiekko toi suoraan tohon. Siinä olisi hammaskalusta vetty uusiksi. Vielä kun mulla on oikomishoito käynnissä. Ja kyllähän ne tasoerot tuolla kentällä näkyy. Oli ilo katsoa niiden pelaamista, jotka on pelannut vähän enemmän. Ja ekaran jälkeen pukkariin mennään näissä lukemissa. Toinen erä lähti käyntiin, meidän joukkue pääsi siinä ensimmäistä kertaa ylivoimalle. Ja jos jokin asia ton pelin aikana muistutti ihan kunnon jääkiekkoa, niin se on tää kuvio. Toisen erän aikana sateeli paljon maaleja, myös pelin luonne alkoi muuttumaan, molemmat joukkueet alkoi antamaan kaikkensa. Tempo alkoi nousta ja olihan siellä vähän ryntäämistäkin. Toinen erä päätettiin kuitenkin meidän joukkueen johtoasemassa 5-4. Tiukkaa matsia, kovaa tekemistä, mutta edelleen hymyssä sui. Kuten äskeisessä erässä huomattiin, ne alkoi peluuttamaan niiden parhaita. Siellä oli koko ajan parhaat kentällä, niin nyt vika erää tulee olemaan vielä enemmän sellaista pelaamista, niin meidän pitää vaan katso, ketä siellä on kentällä ja sit vähän reagoida siihen. Koska jos niillä on 5 parasta pelaajaa kentällä, niin meidän on pakko vastata siihen myös. Mut sitten heti kun tilanne rauhoittuu, niin mennään normikierroon. Mä halutaan, että kaikki saa pelata. Ja kolmannessa erässä tuon häröpallon keskeltä
Mä saan ensimmäisen kunnon maalipaikan. Irtokiekko tippuu mun lapaa. Puoliksi tyhjä maali. Ja mä vedän ohi. Ja voitte kuvitella, kuinka paljon se söi miestä vaihtopenkin puolella. Kaiken kaikkiaan peli oli erityisen tiukka ja äärimmäisen viihdyttävä. Loppua kohti tunnelma alkoi vaan nousta niin vaihtopenkillä, jäällä ja myöskin katsomossa. Se mitä koko halli eläty tähän peliin ja eli niitä hetkiä, niin se oli hieno nähdä. Me joukkueena annettiin kaikkemme, mutta peli päättyi SuS-joukkueen voittoon 6-5. Kiitos, että katsoit tämän video. Toivottavasti nautitte. Noin lakka täällä. Sensei out.